Tervetuloa keskustelemaan kiintymyssuhteista. Ihan mahtavaa, että järjestetään aika, koska me ollaan keskusteltu tästä teemasta ennenkin ja meillä on aina ollut äärimmäisen kiinnostavaa. Ja nämä on innostavia nämä keskustelut, kun pysähdytään meidän molempien jotenkin semmoisen ydinteorian äärelle. Voisitko sä, Riikka, ensin jotenkin avata, että mikä saa sut istumaan mun kanssa nyt tässä tämän kiintymyssuhteen äärellä, että mitä kiintymyssuhdeteoria on sulle? No, se on iso teoria ja sillä on paljon merkityksiä, mutta ehkä se perusta on kuitenkin se kaikkein tärkein. Eli että meille ihmislajille tyypillistä on se, että me kiinnytään toisiin ihmisiin ja ihan sieltä varhaisvaiheesta lähdetään rakentamaan syviä tunnesuhteita toisiin ihmisiin ja erityisesti meitä hoitaviin ihmisiin. Ja nämä kokemukset, mitä meille syntyy suhteessa olemisesta, niin sitten muodostaa perustan meidän tuleville ihmissuhteille meillä on taipumus toistaa niitä kokemuksia ja malleja, mitä näistä varhaisista suhteista lähtee rakentumaan niin sitten myöhäisimmissä ihmissuhteissa. Ja sitten kaikki tämä niin kuin muodostaa myös semmoisen perusturvallisuuden kokemuksen, joka luo pohjan tosi monelle asialle meidän elämässä. Eli ihmislaji on niin erityinen, että meidän niin kuin turvallisuuden tunne on vahvasti linkittynyt suhteessa niin kuin muihin ihmisiin. Mutta Eira, miten sä kuvailisit, että miksi kiintymyssuhdeteoria on sulle niin tärkeä? Ensin tekee mieli reflektoida, että ihanasti sä kiteytit, että jos ajatellaan ihmistä, niin eikö vaan, että kiintymyssuhteet on aina läsnä? Niitä ei voi irrottaa meistä. Joo. No niin, olennainen osa meidän kokemusta itsestä, millainen käsitys meillä on itsestä, millainen käsitys meillä on toisista. Tavallaan koko ajan ne elää meissä sisäisesti ja niin kuin tavallaan siellä mielessä ja sydämessä kuin siinä käyttäytymisessäkin. Ja sen takia just se, että se on niin valtavan iso teoria ja se on niin innostavaa. Tosi innostavaa. Ja mulle, niin kuin, jos mä ajattelen ihan sitä juurta, mikä sai mut niin kuin innostumaan ja nuorena psykologina jotenkin hahmottamaan ihmistä tämän viitekehyksen kautta, niin liittyy siihen ei-patologisoivaan niin kuin ajatteluun. Eli se, mikä mulle ehkä kaikkein rakkainta ja tärkeintä on tässä teoriassa, että se auttaa ymmärtää tosi kipeitäkin asioita, niin kuin, että ne on normaaleja. Että ihmismielellä on logiikka, me tehdään, me ajatellaan, me tunnetaan erilaisia asioita. Ja tietenkin psykoterapeuttina, kun me nähdään niin kuin vaikeitakin tilanteita ihmisellä, niin se kiintymyssuhdeteoria auttaa aina jotenkin navigoimaan ja saamaan sen mielen siihen, että miksi joku tuntee noin tai miksi joku toimii noin. Minkä takia parisuhteessa tulee ihan hirveän vaikeita solmuja, niin se kiintymyssuhdeteoria se on niin maalaisjärkinen tietyllä tavalla ja niin semmoinen käyttöteoria, että se on oikeastaan se, mikä mulle on saanut niin kuin, tavallaan pitää siitä kiinni ja niin kuin, että se on kulkenut mun matkassa aina sieltä 90-luvulta asti, niin kuin sullakin. Joo. Mutta tosiaan me ollaan siis tutustuttu jo yliopistossa silloin 90-luvulla ja meillä on niin kuin samanlaiset juuret siellä. Ja me ollaan molemmat psykologeja. Sä oot psykoterapeutti ja sit sä oot kehityspsykologian professori tänä päivänä. Haluaisitko sä, Riikka, vähän kertoa sitä, että miten se kiintymyssuhdeteoria sun uran eri kohdissa, että mitä se on kulkenut sun mukana sun työssä? Joo, kiitos Eira. Se on ollut kyllä ihan sieltä varhaisvaiheesta lähtien mukana ja se liittyy siihen, että mua on kiinnostanut ihan alkuun siis lapsen varhainen kehitys, että miten se ihminen lähtee kehittymään sieltä ihan varhaisvaiheesta lähtien. Ja oli niin ilmiselvää, että se kehitys tapahtuu suhteessa muihin ihmisiin ja suhteessa hoivaaviin ja yleensä nimenomaan suhteessa vanhempiin. Ja se, että se varhaisen suhteen laatu on ihan elinehto sille lapsen kehitykselle. Ja siihen kehityksen osa-alueeseen tämä kiintymyssuhdeteoria niin kuin rakentaa sen perustan.
Ja sitten tosiaan mä oon tutkinut lapsen kehitystä suojaavia ja haavoittavia tekijöitä niin kuin monesta eri näkökulmasta käsin. Ja siinä sitten tämä kiintymyssuhdeteoria on tarjonnut nimenomaan semmoista niin kuin, vähän niin kuin ei-patologisoivaa, mitä säkin hyvin sanoit, semmoista niin kuin suojaavaa mekanismia. Että niin kuin monista eri tutkimuksista, mitä itsekin olen tehnyt, niin siinä on ollut nähtävissä, että se turvallinen kasvualusta voi puskuroida niin monenlaisilta haavoittavilta tekijöiltä sitten lapsen kasvu- ja kehityksen aikana. Niin ehkä siitä, ja sitten toisaalta psykoterapiatyössä, kun se psykoterapiatyö on suhteessa tapahtuvaa työtä, niin myös siihen terapiasuhteeseen liittyy niitä kiintymyssuhteen elementtejä, niin tavallaan myös siinä mun psykoterapiatyöskentelyssä niin se on toiminut tämmöisenä käyttöteoriana, että sekä siis kliinisessä työssä että tutkimustyössä. Mutta toki, mistä varmaan kohta puhutaankin lisää, niin myös mun ajatukset kiintymyssuhdeteoriasta on myös muuttunut tässä matkan varrella, mitä enemmän mä oon sitä miettinyt. Mutta mites joo, mitä haluatko Eira lisätä tähän jotain? Ei, ehkä vaan reflektoida, että se on, Ja. niinku, se on ihana just toi, että kohta päästään siihen, miten ne on muuttunut, koska sitten kuitenkin on tosi tärkeää, että ei juutu johonkin niin kuin, tavallaan teoriassa johonkin niin kuin kapeaan ajatteluun, vaan että kiintymyssuhdeteoriakin on sieltä 90-luvulta aika paljon kehittynyt, että on kiinnostavaa kohta keskustella just siitä muutoksesta, ja se on varmaan semmoinen, mikä kuulijoitakin ehkä niin kuin juurikin kiinnostaa, kun tämä joskus virheellisesti ajatellaan kauhean kategorisoivaksi ja semmoiseksi aika jäykäksikin ajattelumalliksi, mitä tämä ei ole, niin jo en malta odottaa, että päästään siihen. Mutta ennen kuin mennään, niin mä haluan esitellä Eiran. Eli Eirahan on pari- ja perhepsykoterapeutti, jolla on valtavan laaja ja pitkä kliininen kokemus parien ja perheiden ja myös yksilöiden parissa. Ja sä oot paljon tehnyt niin kuin, erilaista terapiatyötä, jossa mun ymmärtääkseni on koko ajan ollut tavalla tai toisella mukana tämä kiintymyssuhdeviitekehys. Ja sen lisäksi nyt sä oot myös tunnekeskeisen pariterapian kouluttaja, johon myös tämä teoria linkittyy. Mutta haluaisitko kertoa vähän lisää, että millä tavoin kiintymyssuhdeteoria on kulkenut sun elämässä mukana? Mulla on vähän samanlaiset juuret, että mä silloin, kun mä opiskelin psykologiaa, niin lapsen kehitys kiehtoi muakin, ja mä lähdin sitten niin tekemään töitä lapsiperheiden kanssa, ja hyvin varhaisessa vaiheessa, itse asiassa jo silloin yliopisto-opiskelijana, mä kouluttauduin semmoiseen vuorovaikutusterapiaan, jossa nimenomaan keskityttiin sen kiintymyssuhteen turvallisen kiintymyssuhteen rakentamiseen. Ja sain työskennellä monta vuotta lasten kanssa, jotka oli menettänyt vanhempansa, eli joilla oli nimenomaan siinä kiintymyssuhteessa vakavia traumoja, haavoja, ja että miten sit siitä turvattomuudesta käsin ne uudet kiintymyssuhteet pystyivät lähteä rakentumaan niissä sijaisperheissä, adoptioperheissä. Niin se oli mun päätyöni monta vuotta, tehdä sitä korjaamistyötä, sitä turvallisen kiintymyssuhteen korjaamistyötä niiden lasten kanssa. Mutta sitten eräänä päivänä mä löysin tunnekeskeisen pariterapian käsikirjan, ja se oli, niin kuin, se on hauska, niin kuin, miten se, kun mä rupesin lukemaan, että mitä se kiintymyssuhteen hoito on aikuisilla, niin se oli, kun mä olisin lukenut niin kuin sitä samaa, mitä mä jo tein lasten kanssa. Eli mikä käy järkeen, koska jos ajatellaan, että kiintymyssuhde on, niin kuin se elää, niin kuin Bowlby sanoo, kehdosta hautaan. Ne samat ilmiöt, ne sama logiikka on meidän lapsilla ja aikuisilla, niin sitten se, mikä mua hämmensi ja mitä mä en oikein osannut silloin nuorempana tehdä, että silloin kun siinä parisuhteessa oli haasteita, eli vanhempien omassa kiintymyssysteemissä oli niitä haasteita, niin mä olin aika avuton. Niin sitten tunnekeskeinen pariterapia antoi mulle eväät siihen, ja sille tielle mä jäin. Ja toki ne perheiden hoitaminen on ollut tässä rinnalla myös mukana ja näin, mutta joo, se mun ydin on se, että mä oon aina toiminut kliinikkona ja tavallaan hyvin vienyt niin kuin tavallaan sen teorian käytäntöön kaikkina näinä vuosina. Joo. Joo, Joo. kuulostaa tosi hyvältä. Niin. Jos vielä ennen kuin mennään siihen dynaamisuuteen, mä ajattelin, että joku voi olla, että ei ole hirveästi ehkä opiskellut vielä tai kuullut kiintymyssuhteesta, on kiinnostunut, mutta mä ajattelin, että voisiko vielä niin kuin pikkasen ympätä tavallaan sitä vähän sitä pähkinänkuoriajattelua, että mitä se oikein tarkoittaa.
Että sä hirveän hyvin kuvasit sitä perusturvallisuuden rakentumista ja sitä, että miten me tavallaan, miten ne meidän ihan tapa toimia, olla on niin kuin, tavallaan se liittyy aina niihin kiintymyssuhteisiin. Niin puhutaanko hetken vielä ihan siitä tavallaan, että mitä se kiintymyssuhdeteoria oikeastaan on? Ja Mm. mennään sitten sinne vähän tähän niin kuin siihen dynaamisuuteen ja siihen, niin kuin, miten on kiinnostavaa kuulla, miten sä tutkijanakin olet nähnyt sitä teorian kehitystä. Niin että jos mä niin kuin jatkaisin siihen sun introon, mistä sä lähdit, niin se on hyvä ajatella jotenkin, kun miettii sitä kiintymyssuhdeteoriaa, niin sehän ei ole niin kuin, että ensinnäkin voi ajatella, että se on tietty selviytymiskeino, eikö vaan? Se on yksi selviytymisjärjestelmä, biologinen selviytymisjärjestelmä, että meidät on kohdattu sillä lailla sisäisesti, että jos me meinataan jäädä yksin tässä maailmassa, niin silloin me kaikki reagoidaan. Että tavallaan, koska se on vaarallista ihmiselle, jos ei sulla ole sitä toista, joka pitää susta huolta. Eli ne kiintymyssuhdetarpeet, voi niin oikeastaan ajatella, se on se ydinvoima siellä, se joka saa meidät toimimaan. Eli me kaikki tarvitaan sitä, että meillä on joku, joka pitää meistä huolta. Ja me kaikki tarvitaan niin kuin emotionaalisesti sellainen kokemus, että me kelvataan ja riitetään tämmöisenä kuin me ollaan. Että mä oon rakastettava tämmöisenä kuin mä oon. Sitä kokemusta ei voi synnyttää yksin. Se täytyy aina syntyä suhteessa, eikö vaan? Ja Mm. ne on ne ydinvoimat, jotka laittaa meidät liikkeelle. Me kaikki reagoidaan, jos me jäädään yksin. Tai jos meidän tärkeissä ihmissuhteissa tulee sellainen olo, että mä en ole rakastettava ja mä en kelpaa tämmöisenä kuin mä oon. Niin ytimellään kauhean yksinkertaisesti voi ajatella, että silloin se reagoiminen on sitä, että me yritetään voimakkaammin saada se turva, me yritetään voimakkaammin saada se viesti siitä, että kai mä kelpaan, että kai mä niin kuin tavallaan näeksä mut. Ja silloin me lähdetään vaatimaan, puskemaan ja hakemaan sitä yhteyttä. Me riidellään, me raivostutaan. Jos toinen ei huomaa, niin me raivostutaan. Se on se toinen niin sanottu selviytymiskeino. Ja sitten se toinen on se, että me vetäydytään, sulkeudutaan. Se on niin kuin taistele tai pakene. Se on se sama mekanismi. Että se toinen tapa selvitä niin kuin niissä kiintymyssuhteen kipeissä kohdissa, jos jää yksin, eikä saa sitä riittävää huomiota, rakkautta toiselta, niin sitten voi lähteä syntyä semmoinen yksin pärjäämisen tapa, Mm. joka on sitten niin kuin, tavallaan vie sitten enemmän sinne eristyneisyyteen. Mutta tämä on niin kuin, tämä on vaan niin tärkeää tajuta ja mä olin viime viikolla kuuntelemassa yhtä kollegaa ja musta se, mikä mulle jäi semmoisena niin kuin lainina mieleen sieltä, että rakastaa sun kiintymyssuhden järjestelmää. Se ei ole asia, mistä sun pitäisi päästä eroon. Se ei ole asia, mikä sun pitäisi niin kuin eliminoida itsestä, että jos sä huomaat vaikka, että sä oot ihmissuhteessa enemmän se, joka hermostuu ja kiihtyy ja vaatii, niin se mieli on se, että sä haet yhteyttä. Sillä on hirveä rakkaudellinen mieli. Se elämä on opettanut sulle toimimaan niin. Tai jos sä huomaat, että sun ihmissuhteissa sä enemmän vetäydyt vaikeissa tilanteissa, niin se on sun suojamekanismi. Rakasta sitä. Sillä on mieli ja järki. Että meidän ei tarvitse muuttua toisenlaiseksi kuin me ollaan, koska se ei ole edes mahdollista. Että on tärkeää hyväksyä se ja alkaa tunnistaa, että tälleen mä teen. Mä vetäydyn tai mä vaadin, mä taistelen tai mä pakenen silloin, kun mun tärkeissä ihmissuhteissa tulee joku tunneyhteyden katkos, joku vaikea paikka. Ja sen lisäksi, jos mä ajattelen terapeuttinakin, mitä pariterapiassa vaikka niin kuin haetaan, mitä me opetellaan, tai yksilöterapiassa, me etsitään vaihtoehtoisia tapoja. Me laajennetaan, me tehdään joustavuutta sinne. Ei niin, että me pitäisi muuttua, kun se on luonnollista, mitä me tehdään, vaan me niin kuin hyvinvointi lisääntyy, mitä joustavampia me voidaan olla. Että me osataan sitten, jos mä ajattelen nyt vaikka itsestäni, että mulla helposti, jos mulla tulee katkos, niin mä oon se kiihtyvä tyyppi, joka alkaa niin kuin vaatimaan sitä yhteyttä. Mutta mulla on sitten myös sitä joustoa, että mä pystyn myös ilmaisemaan niitä emotionaalisia perustarpeita, että nyt mä tarvitsen sua. Mä tarvitsen tukea tähän mun asiaan. Mä en selviä tästä yksin. Että mä osaan myös sieltä tarpeesta käsin ilmasta, niin silloin se ihmissuhdedynamiikka muuttuu toisenlaiseksi. Niin se on ehkä semmoinen, niin kuin mä ajattelen, että se peruslogiikka, mikä on kauhean tärkeä muistaa, vaikka olisi jo pitkään käyttänytkin tätä teoriaa, että jotenkin, että se on normaalia
Ja meidän tehtävä ei ole muuttaa ketään eikä muuttaa itseämme, vaan lisätä sitä ymmärrystä ja hyväksyntää siitä. Mm. Tosi hyvin sanottu, Eira, ja mun tekee mieli jatkaa tuohon vähän niin kuin kehityspsykologian näkökulmasta, että myös tosiaan toi kaikki sama tapahtuu pienellä lapsella, ja siellähän se perusta just on, ja mä ajattelin, että semmoinen ehkä vähän uusi ja niin kuin tämmöinen ehkä usein unohdettu näkökulma on se, että ihan meidän biologiset tekijät, yksilölliset tekijät lähtee vaikuttaa siihen, että miten se pieni vauva lähtee rakentamaan niitä suhteita. Eli että meillä on myös semmoisia niin kuin ihan lähtökohtaisesti eroavaisuuksia, että ollaanko me enemmän semmoisia, että me haetaan sitä nopeata tyydytystä ja niin kuin nopeata reagointia siihen omaan tunteeseen, vai ollaanko me enemmän sillä hitaasti lämpiäviä ja vetäytyvämpiä. Ja nämä tämmöiset ihan biologiset erot varmasti osaltaan vaikuttaa siihen, että miten se meidän kiintymyssuhdestrategia lähtee rakentumaan. Mutta sitten se tärkein elementti, eli se turvallisuus, niin se tulee sitten sieltä ympäristöstä. Eli se on tämmöinen kahdensuuntainen prosessi siellä ihan pienelläkin lapsella, että miten ympäristö pystyy vastaamaan juuri tämän lapsukaisen niihin yksilöllisiin tarpeisiin, mitä hänellä on tunnesäätelyssä. Ja se, mä haluan nostaa tämän sen takia, että se nimenomaan kertoo siitä, että ne meidän perustavanlaatuiset yksilölliset tekijät meidän tunneilmeisyssä ja säätelyssä, niin nehän ei muutukaan juurikaan, eikä tarviikaan. Mutta voi olla käynyt niin, että ja mistä sitten se turvattomuuskin saa alkunsa, että ympäristö ei ole tietyissä kriittisissä kohdissa osannut auttaa lasta siinä tunnesääntelyn ja turvallisuuden tunteen rakentumisessa suhteessa niihin omiin tarpeisiin. Ja sen takia voi lähteä rakentumaan semmoisia malleja, jotka ei sille omalle tunnehyvinvoinnille tee hyvää. Ja sen takia onkin tärkeää, että on sit mahdollisuus niin kuin että olisi mahdollisuus uusissa ihmissuhteissa tai sit eri terapiamuodoissa niin löytää niitä uusia tapoja niin kuin juuri itselle sopivaan tunnesäätelyyn. Niin tämä tämmöinen kehityspsykologinen näkökulma, niin sen halusin lisätä tuohon. Tosi tärkeä. Joo. Tosi tärkeä, jotta olemat, että temperamenttistahan puhutaan, niin voiko sitä sillä yksinkertaisesti ajatella, että ne temperamenttiominaisuudet on niin kuin tavallaan, ja sitten se ympäristön, se syntyy, se kiintymyssuhdesysteemi syntyy niiden dialogissa, niiden siinä vuorovaikutuksessa. Just. Ja se tuo myös niin kuin vanhemmille sitä armollisuutta niin kuin, että siinä varhaisessa tilanteessa, että aina se ei ole vanhemmallekaan niin helppoa löytää sitä keinoa auttaa juuri tätä lasta, jos vaikka lapsella on sellaiset piirteet, jotka on kovin erilaiset vaikka kuin itsellä on. Tuo on tosi tärkeää. Ja just siinäkin se inhimillisyys, hyväksyntä ja normalisointi, lempeys siihen, että vaikka voi olla aika rankkojakin juttuja ja kaikilla, jos ajatellaan ihmissuhteissa, niin se, että jollakin tavalla lähtee niin kuin lempeydellä hakemaan sitä ymmärrystä. Että se ei ole huonoutta, se ei ole viallisuutta, se ei ole niin kuin, jotakin sellaista, mikä pitäisi niin kuin ottaa itsestä pois, vaan juurikin lähtee ymmärtämään sitä mieltä. Ja tunnekeskeisessä pariterapiassa tai tunnekeskeisessä terapiassa niin kuin, tavallaan on tämmöinen käsite kuin uudelleenmäärittely. Ja se on ihana käsite. Se on, niin kuin, tavallaan tarkoittaa sitä, että me laitetaan niin kuin kiintymyssuhde silmälasit päähän, katsotaan niiden läpi sitä jotakin, vaikka parisuhteen riitaa tai vanhemman voimakasta reagointia suhteessa lapseen tai lapsen reagointia suhteessa vanhempaan. Kun me katsotaan sen kiintymyssuhden ymmärryksen läpi, niin me saadaan tavallaan sen mieli. Eli siellä vaikka raivoava puoliso on niin kuin hädissänsä sydämessään, että onko mä sulle tärkeä, onko mä sulle tärkeä. Vaikka joku tämmöinen, että toinen tekee paljon töitä ja se parisuhde on siellä on alkanut tulla sitä oireilua, toinen on alkanut tulla kärttyiseksi ja aina motkottaa ja missä sä taas olit. Niin kun me laitetaan ne kiintymyssuhde silmälasit päähän, niin me katsotaan, että ei se ilkeyttään huuda siellä, vaan se huutaa hätäänsä. Onko mä sulle tärkeä, missä sä oot, välitätkö sä musta? Mutta silloin kun meidän kiintymyssuhdejärjestelmä
on niin kuin aktiivinen. Eli silloin kun me hätäännytään myös meidän ihmissuhteissa, niin silloin me ei pystytä kauhean rationaalisesti toimimaan ja valitsemaan, että nyt mä hienosti ilmaisen itseäni, vaan että kun se hätä, se tunne niin kuin ryöpsähtää, niin silloin se tulee voimakkaasti. Mutta kun me ymmärretään, että se on sitä yhteydenhakua, niin se tilanne näyttää ihan erilaiselta. Ja sitten se kumppani, joka selittelee ja perustelee, että no mulla on ollut sitä ja tätä ja tota, ja ehkä sitten kun se toinen alkaa tuuttaamaan sitä kiukkua, niin se toinen alkaa sulkeutumaan, eli alkaa käyttää sitä vetäytymisen, sitä pakenemisen suojakeinoa, niin se ei ole välinpitämättömyyttä, se ei ole tylyyttä, se ei ole tarkoituksenmukaista yksin jättämistä, vaan se on just sitä suojaa. Ja parisuhteessa sen suojan niin kuin mieli on usein just se, että ei riidellä, ei tehdä tästä pahempaa. Että silläkin on niin kuin itse asiassa aika rakkaudellinen mieli suhteen näkökulmasta. Kumpikin yrittää, koska kumpikin rakastaa. Kummallekin se suhde on tosi tärkeä, niin kumpikin yrittää niin kuin omilla tavoillaan pärjätä siinä vaikeassa tilanteessa, niin itse asiassa meidän maailma mullistuu aika paljon, jos me opitaan näkemään niin kuin vaikeudet, oli se sitten vanhempi-lapsisuhteessa tai parisuhteessa, niin kuin tämän kiintymyslasien läpi. Joo. Joo. No mä mietin, Riikka, halusitko sä vähän avata sitä, kun puhuttiin siitä dynaamisuudesta tai siitä, miten tämä teoria on kehittynyt nyt tässä niin kuin vuosikymmenten aikana, että nyt kun me puhutaan tästä vaatimisesta ja vetäytymisestä, näistä kiintymyssuhdestrategioista, että miten jokainen meistä toimii ja tosiaan tutkimus, sä voit kohta ehkä vähän kertoakin sitä historiaa, miten ne on tämmöinen luokittelunäkökulma tullut ja miten se on kehittynyt nyt tähän tämmöiseen dynaamisempaan ymmärrykseen tänä päivänä, niin haluatko vähän kertoa siitä? Joo, kiitos Eira. Tosiaan kiintymyssuhdeteoria syntyi siellä 60-luvulla ja se, mikä oli kiinnostava, niin alusta asti kiintymyssuhdeteoria oli sekä kehityspsykologinen teoria että psykoterapiateoria. Ja se on mun mielestä siinä kyllä tosi oleellista, koska tässähän myös nyt me puhutaan kehityspsykologiasta ja niin kuin psykoterapian teoriasta. Mutta sitten aika pian siihen tuli tosiaan tämmöinen vahva kehityspsykologinen tutkimus ja lähdettiin observoimaan niitä pieniä lapsia erotilanteessa, että miten lapset siinä reagoi ja sitten niin kuin oli löydettävissä 3 tämmöistä tyyppiä, miten tyypillisesti lapset reagoi ja siinä oli tämä tämmöinen välttelevä, mistä Eira sä oot hyvin puhunutkin, vetäytyvä strategia tai sitten tämmöinen ristiriitainen vastustava strategia. Ja sitten noin puolet lapsista niin kuin näyttäytyi tämmöisessä, niin kuin, että oli tämmöinen turvallinen strategia, eli pystyi hakemaan lohtua aikuisesta ja rauhoittui siitä sen saamansa lohdutuksen kautta. Ja sitten pitkään on ajateltu, että nämä on ollut aika pysyviä, että lapselle kehittyy joku tietty strategia ja sitten sillä mennään loppuun asti. Nyt täällä ei vähän musta kärjistetysti sanottuna, mutta tämän suhteen niin kuin meidän ymmärrys on lisääntynyt ja se liittyy moneen asiaan. Eli nykyään ajatellaan, että nämä strategiat on kyllä varsin dynaamisia ja yksi varmaan asia, mikä on tähän vaikuttanut, on se, että meidän aivotutkimus on kehittynyt ja meidän kehityspsykologinen tutkimus on kehittynyt, joka on osoittanut, että me tiedetään, että lapsen aivoissa tapahtuu vielä valtavia muutoksia siinä lapsuuden aikana, mikä on ihana uutinen. Eli erilaiset suhdekokemukset siinä lapsuuden aikana voi muuttaa niitä strategioita. Eli jos niin kuin vaikka se ensimmäinen vuosi on tunnetusti ja on se herkkyyskausi ja se tärkein kausi, mutta sen jälkeen tulee vielä merkittävillä niin kuin, joko hyvillä kokemuksilla tai sit haavoittavilla kokemuksilla voi olla vaikutusta siihen, että mihin suuntaan ne lapsen strategiat menee. Ja sitten tietenkin vielä myös aikuisiässä, että tämmöiset merkittävät hyvät ihmissuhteet ja terapia ynnä muu voi lähteä muuttamaan niitä strategioita, tai sitten vastaavasti isot traumat, koulukiusaamiskokemukset tai muut vastaavat voi tehdä niin isoon haavan siihen turvallisuuden tunteen, että sitten ne myös näkyy muutoksina siinä strategioissa.
Eli tämä ehkä kuvastaa sitä, että mun mielestä se on niin kuin lohdullinen viesti ennen kaikkea, että me pystytään niin kuin vaikuttamaan, että vaikka me ei meidän niin kuin yksilöllisiin piirteisiin niin kuin pystytä hirveästi vaikuttamaan, mutta ne suhteessa olemisen kokemukset muuttuu. Niillä me pystytään vaikuttaa siihen, että minkälainen niin kuin niin kuin säätelyjärjestelmä tai suhteessa olemisen järjestelmä meille rakentuu. Ja sitten mä haluaisin nostaa tähän dynaamisuuteen toisen, joka on mun mielestä myös aika tärkeä, mistä meillä itse asiassa Eira niin hirveästi puhuttu, mutta mitä mä oon nyt tässä viime kuukausina miettinyt, on se, että meillä on aika paljon, kiintymyssuhdehan ajatellaan, että se on aika universaali asia, kulttuurista riippumaton, että koska se on niin vahvasti se biologinen perusta, että ihmislajille luontainomaista on kiinnittyä toiseen hoivaavaan aikuiseen ja lähteä rakentamaan niistä strategioita. Mutta meidän tämmöinen monikulttuurinen tutkimus kyllä osoittaa sen, että vaikka nämä pääelementit on universaaleja, niin ne reitit, että miten niihin päästään, niissä on aika isojakin kulttuurisia eroja. Esimerkiksi hoivakäyttäytymisessä, turvallisessa hoivakäyttäytymisessä voi niin kuin käyttäytymisen tasolla olla aika isojakin eroja eri kulttuureissa. Ja tämä on mun mielestä tosi kiinnostavaa. Ja meidän pitää olla sillä aika nöyriä, erityisesti tämmöisessä niin kuin länsimaisessa auttamistyössä, että meidän on tärkeää niin kuin nimenomaan mennä aina se yksilö ja perhelähtöisesti, että okei, tässä perheestä tämä oleminen näyttää tältä, onko tämä nyt turvallisuutta lisäävää vai ei. Ja tämä on mun mielestä semmoinen tärkeä asia. Sitten mä ehkä vielä lisään siihen semmoisen kolmannen asian, että kun mä oon itse tutkinut nimenomaan paljon pikkukeskosena syntyneiden perheiden suhteiden rakentumista, niin siellä näkyy tämä sama ilmiö. Että jos perheellä on riittävät resurssit ja voimavarat, niin useimmiten lähtee rakentumaan ihan turvallinen kiintymyssuhde pikkukeskosille ja samoin myös niin kuin vanhemman suunnasta. Mutta usein se näyttää aika erilaiselta ja se liittyy siihen hyvin erityiseen alkuun ja siihen niin kuin haurauteen niin kuin sekä vanhemmuuden että niin kuin lapsen kehityksen puolesta. Niin tämä on mun mielestä semmoinen niin kuin toinen elementti siinä dynaamisuudessa, mitä uudempi tutkimus on tuonut, mikä on mun mielestä tärkeä nähdä. Aivan valtavan tärkeää ja kiinnostavaa. Mm. Ja se on niin upeata niin kun saada tehdä sun kanssa yhteistyötä ja keskustella, kun tietenkin saat siellä tutkimuksen niin kun tavallaan ihan aallon harjalla koko ajan, niin kun seuraat sitä ja integroit sitä uutta olemassa olevaan. Että toihan on niin kun kliinisessä maailmassa tämä kulttuuri, ja mäkin kuulun siihen kansainväliseen tunnekeskeiseen yhteisöön, niin justiinkin nämä tekijät on niin kuin todella paljon niin kuin pohdinnassa ja me yritetään kaikki ymmärtää niitä ja se on haastavaa, mutta se on tosi tärkeää, että ne opitaan niin kuitenkin ymmärtämään sitä. Ja just toi nöyrä on musta ihana sana, että eikö voikin sanoa, että vaikka on ollut niin kuin tavallaan tämän teorian äärellä vuosikymmeniä, niin jollakin tavalla se on valtava nöyryys koko ajan. Koska tämä on niin valtava teoria, että tämä ei voi niin kuin väittää hallitsevansa täysin tai jotenkin, että se tuo aina jotenkin vähän uusia kulmia ja meidän ymmärrys vaan lisääntyy, niin musta se nöyrä asenne, niin kuin, että tätä koko ihmisyyttä kohtaan on hyvä lähtökohta, että vaikka olisi kuin asiantuntija, niin se, että jotenkin vaan ihmetyksellä aina pohtii ja integroi. Joo. Juuri näin Eira. Ja mun tekee mieli nyt sit kysyä sulta, kun sulla on niin valtava kokemus siis hands-on työstä sieltä niin kuin parien kanssa ja yksilöiden kanssa ja perheiden kanssa siitä, että miten sen kiintymyssuhteen kanssa tehdään töitä. Niin olisi kiva kuulla siitä lisää ja että miltä se sitten näyttää käytännössä, kun sä näet, että se suhteessa ollut turvattomuus lähtee muuttumaan semmoiseksi turvallisuudeksi, niin miten sä kuvaisit sitä? Ihana kysymys. Ja oikeastaan kaksi tärkeää asiaa mä haluan nostaa. Että miltä se näyttää, niin se työskentely on emotionaalista. Kiintymyssuhde ei voi muuttua puheen tasolla tai järkeilyn tasolla. Se on emotionaalinen suhde, siinä on kysymys tunteista ja itse asiassa koko kiintymyssuhdejärjestelmäksi, vaan sehän on tunteiden säätelyjärjestelmä. Se on syntynyt niin kuin se on aina yritys jotenkin pärjällä niiden omien vaikeiden tunteiden kanssa, niin se työskentely on todella, niin kuin me pyritään koko ajan tekemään ei, että mitä ne asiat on, vaikka jos parin ongelma liittyisi vaikka seksiin tai
rahaan tai mikä se ikinä onkaan se asia, niin me mennään tavallaan sille tasolle, että mitä se on emotionaalisesti, mikä se merkitys, miltä se tuntuu, mitä se herättää. Niin se työskentely tapahtuu siellä. Ja sitten, niin kuin, koska me ollaan kerroksellisia me ihmiset, ei ole koskaan vain, että mä olen nyt vaan minä tässä parisuhteessa, vaan mähän on koko Eira omassa parisuhteessani ihan sieltä varhaisvuosilta saakka. Eli tähän kiintymyssuhteen työskentelyyn liittyy hirveän olennaisesti se, että me ymmärretään se historia. Ja oikeastaan kaikilla meillä on erilaisia kipeitä kokemuksia, yksin jäämisen kokemuksia, semmoisia kokemuksia, että ei ole tullut ymmärretyksi, voi olla vakaviakin haavoja, niin ne näkyy aina, ne tulee aina niin kuin käytäntöön siinä nykysuhteessa, niin miltä se työ näyttää on se, että on joku olemassa oleva ongelma, niin me niin kuin, tavallaan etsitään yhdessä asiakkaiden kanssa se ymmärrys, että miten se kiintymyssuhdestrategia on muodostunut, miksi mä koen tälleen, miksi mä reagoin tälleen, jolloin se tulee ymmärrettäväksi. Se ei ole vaan enää semmoista mystistä jotain niin kuin hässäkkää, vaan että sille tulee ymmärrys kummankin käyttäytymiselle ja silloin se juuri siellä jossain historiassa. Ja sehän herättää empatiaa eri tavalla, jos ajattelee, että me parisuhteessa riidellään, niin me ollaan helposti niin kuin napit vastakkain ja semmoisessa syytösmoodissa, mutta kun me aletaan ymmärtää sekä itse että sitä kumppania sitä kautta, että toinen vaikka hyökkää juurikin sen oman strategian, että sen elämä on opettanut semmoisen tavan toimia, ja että hänellä on ollut hyvät syyt oppia toimimaan niin on paljon helpompi olla empaattinen. Eli se on se niin kuin ensimmäinen juttu, mikä terapiassa muuttuu, että se tilanne rauhoittuu, kun kumpikin alkaa ymmärtää, että ei me olla ilkeitä tai pahoja tai itse asiassa toisiamme vastaan, vaan me ollaan kummatkin hädissään ja kumpikin yrittää sillä omalla keinollaan selvitä tässä, niin kuin korjata sitä tilannetta. Mutta sitten tutkimuskin, se tunnekeskeinen pariterapia-tutkimus on todella paljon niin kuin tutkinut sitä prosessia, että miten se kiintymyssuhteen turvallisuus tapahtuu, niin tämä on niin kuin tavallaan eka steppi siinä. Mutta me tarvitaan vielä niin kuin toinen kohta, eli sitten kun se tilanne on ymmärrettävä, se tilanne rauhoittuu, ne riidat yleensä rauhoittuu, parit on aika onnellisia, että hei, me ollaan niin kuin jo tosi pitkällä, niin sen jälkeen se rauhoittuminen tuo sen ison turvallisuuden tunteen siihen tilanteeseen, jotta me voidaan sukeltaa syvemmälle sinne niihin haavakohtiin, niihin kipeisiin kohtiin, koska kuitenkin sitten se kipu, mikä siellä ajaa sitä riitaa, se niin kuin tunnehaava, niin se voi korjautua vain siinä suhteessa. Eli sitten kun kumpikin uskaltaa avata sydämensä, olla haavoittuva, olla niin kuin heikoilla, pyytää toisen apua, kutsuu niin kuin tavallaan emotionaalisesti sinne haavoittuvuuden äärelle, niin siitä syntyy korjaava tunnekokemus. Eli kun mä tarviin, niin sä oot mua varten ja sä oot empaattinen ja pidät musta huolta, niin se on korjaava tunnekokemus, joka käytännössä tekee sen kiintymyssuhteen muutoksen. Että vaikka aika on eri, ajatellaan, että olisi vaikka joku lapsuuden menetys, olisi vaikka menettänyt vanhempansa ja olisi syntynyt semmoinen niin kuin systeemi, että ei oikein uskalla tarvita ketään, koska se menettäminen tekee niin kipeätä, että olisi niin kuin tämmöinen hyvin yksin pärjäävä ihminen ollut ja sitten se uskaltaisi ottaa sen riskin siinä rakkaudessa ja jakaa sen valtavan ydinpelon, mikä siellä on, että mä en oikein uskalla rakastaa, koska mä voin menettää sut ja sitä mä en enää kestäisi toista kertaa tässä elämässä. Ja kun se tulee jaetuksi ja toinen on emotionaalisesti sen kivun äärellä ja viestii sitä rakkautta, niin se haava korjaantuu. Ei se häviä sieltä, mutta se korjaantuu, se luo turvaa tässä ja nyt, jonka varassa se ihminen uskaltaa rakastaa, eikä pysy siellä suojien takana. Niin ne korjaavat tunnekokemukset se on se ydin, joka tavallaan kertoo sen, että selviikö se pari yhdessä eteenpäin tai muuttuuko se tilanne turvalliseksi siellä. Se on todella konkreettista. Tosi koskettavasti kuvattu ja itse kun tein sit yksilöiden kanssa työtä, niin tota samaahan pitkälti tehdään sit siinä asiakassuhteessa, koska se, että jos asiakas saa siinä terapiaprosessissa kokemuksen, että turvallisuuden tunne lisääntyy just samoilla mekanismilla, mitä sä kuvasit,
tapahtuvat, niin sehän muodostaa sit pohjan sille muulle työskentelylle, että muut asiat, joita sitten terapiassa käsitellään, niin tavallaan niin on sitten helpompaa, kun se perusrakenne, eli turvallisuuden tunne on vahvistunut. Niin sillä ihan koskee kyllä muutakin terapiatyötä, Kyllä. mutta onpa ollut ihanaa taas, Eira, jutella näistä, että siis mehän voitaisiin vaikka vuorokaus, koska tästä on meillä niin paljon yhteistä sanottavaa, että on ollut kyllä tosi mukava jutella sun kanssa. Kiitos Riikka, niin onkin. Ja ehkä me jatketaan keskustelua taas joku toinen kerta. Kiitos sulle. Kiitos, Eira.